Niin Matti. Hyvä, Matti. Samanlaisia. Hyödynnetä pitkiäkin. Hyvä. Pysäri. Hyvin toimii. Mennä vaan! Samalla lailla. Ei sun tarvii Matti taaksemme. Hyvä! Hyvä! Hyvä Matti! Hyvä! Hyvä! Kädet ylhäällä vaan! Röyhkeästi vaan Matti. Läpakki. Pakin Matti tuolla. Koukut sekkaa Matti! Eteenpäin, sun tarvii taaksemme. Auttavaa. Mene koko ajan, Matti. Hyvä, Matti, ihan lisää. 20 sekkaa. Oi, hyvä. 10 sekkaa. Hyvä, hyvä. 5 sekkaa. Vielä pari. Viimeiset vielä. Pari vielä, Matti. Sama henki, Matti. Niin mä sanon luulta. Kolmatta. Hyvä Matti, nyt töitä, viimeinen erä. Hyvä Matti! Hyvä Matti! Ja pokkoa vielä vahvaa! Just hyvä! Temppiä, Matti! Hyvä, jaksaa vaan! Päälle vaan! Hyvä!
Alle 10 sekkaa, Tamina! Meidän perkki on paroin! Alle 10 sekkaa!